Schematics, medium airken, okei. Aika useless, ehkä, en tiedä. Toivon, että kukaan ei hyökkää mun selkeä. Tässä kaivelen. Plasma energy. Ihan hyvä, mutta kyllä vähän sen kutteriin. Ei kutteriin, tää on nimenomaan kutteri, mutta siis pulssikivääriin toivoisin kans vähän. Vähän jotain. Ei! Power node. Krediittei. Semiconductor. Condoder. Your. Plasmakutteri. Tää nyt tarjoo tähän kyllä aika paljon panosta. Onko tää Zero Gravity mesta vai onko tää tota noin niin Masks on. Happee se. Mietin. Tekee tää näyttää. Entering Zero Gravity. Kyllä tää on. Oi, sä oot siellä heti. Oliko tuo? Okei, sä oot siellä. Joo. Nyt lähtee Sniper Wolf. Aina va... Ui, saatana! Pysy pois. Okei, missä to... Se toinen on siellä. Ui, siellä! Come on, sulla ei ole päätä, et sä voi mua kimppuun käydä. Täytyy sanoa, että mä tykkään tästä aseesta, mutta todella paljon tuumaan. Tuumaan. Annasin käsi tarjolle sillä. Annasin käsi tarjolle. Sillä lailla. Sillä lailla. Siitä tää on vähän medikkiä. Siis mulla on hirveet määrät muuta lääkintälaukkuja messissä. Aika paljon mulla rupee inventori olemaan täynnä kanssa pikkuhiljaa. Okei. Okay. Katsotaan, jos selviydyttäis tällä kertaa pikkasen paremmin kuin viimeksi. Tosiaan se viime kertainen oli erittäin nolo. No, nolo tota noin niin. Puslailu niin sanotusti. Sehän tuli käytännössä vaan kävellä siitä. Kävellä ulos, että... Small medpack, sen mä käytän saman tien. Niin, kävellä ulos siitä tota noin niin. Reiästä seinässä. Mä niinku mietin jotain sellaista suuren suurta. Tää, missä täällä on jotain sellaista kytkintä ja sitten on mun tota ja... Mut okei, sä näytät jutulta. Tehä sulle. Joo, mä voin tehdä sulle jotain. Wow. Se irtaa noit. Koska tossa on valo, kun tuolla vilkkuu tollanen juttu. Noita yleensä kun on lyönnyt. Ei tää ei oo sellainen. Tää on vaan valo. Tarviiko... Okei, tuo on rikki. Irtoako se? Okei, se irtoo. Onko se rikki? Kyllä se on rikki. Eikö ookin? Tää on ihan selvästi rikki. Get the fuck, daddy. Eli me tarvitaan ehjä. Siis nää kaikki on rikki. Tuo on rikki. Tää on ehjä. Tuo on... rikki. Mut tota noin niin... Tuo on rikki, tuo on ehjä. Tuo on rikki, tuo on ehjä, tuo on rikki. Ja tuo itse asiassa niinku kertoo, mikä tää skenaario on. Mut... Tuolla on sellainen... Vai onko? Ei, kyllä tääkin on ihan vaan... Ihan vaan sen valoa mietit, onko se joku sen, mikä voi lyödä rikki. Okei. Tossa ja tossa on ehjä. Siihen tulee tollanen. Pitäisikö mun saada sit tohon ehjä, tonne ehjä. Tonne ehjä. Koitetaan. Sä oot ehjä. Siihen. Oi! Get your ass. Joo. Jotain tapahtui.
Sit tohon pitäis saada jostain ehjää. Sä oot oikealla paikalla mahdollisestikin. Sä oot oikealla paikalla mahdollisestikin. Eli kaksi vielä puuttuisi, ne kaksi on tuolla. Elikkä ne on jossain ulkoreunassa. Ootko sä? Sieltä. Sä näytät ehjältä. Ja sä meet. Meenäkin sinne. Älä nyt lähde sit pomppiin minnekään hullulla. Nyt koitan vaan järjestää nää silleen niinku about samoihin paikkoihin. Ja sitten otetaan tämä täältä. Ja. Se kesäkin varmaan jäi siinä. Ja hypätään itse perässä. Ei, Superman! Ja enkä mä just sanonut, että älkää pomppiko sit minnekään kauas. Siellä. Sä tuut siihen. Ja tuukki. Joo. Ja. Sä tuut sitten. Joo, mä otan sut sieltä pois. Ei. Siinä. Sinä. Siellä. Ketta. Fuck, äädihiä. Tuu sinä. Voinko niinku donkata sitä täältä? No en kyllä voi. Miks voisin? Sit hyppäät sinne ja... No! Come on! Voi piru. Ei muuta voi sanoa. Missä sä nyt oot? Sä oot siellä. Come on! Ei tää nyt voi olla näin. Kökkö. Kannattaa tosiaan heitellä näitä silleen niinku ympäriinsä. Sä et saa ikinä tätä takaisin. Noin mä ohjaan sen sinne. Se on se oikea juttu. Sen kevyt touch. Ja sä siihen ja... Onks se siinä? Come on! Tää on ihan väärin vai? Noin! Yeah! Get back to communications and use the control panel to send our coordinates to the Valor. Superman. Sit mennään. Sun päältä se. Exiting zero gravity. Mukava saada tämmönen pienimuotoinen puzzle oikein kerrankin niinku ekalla. Ei tuu sellaista puolituntista selvitetään niitä ongelmia jaksoa. Joo. Teistä mä en tykkää, sanon suoraan. Mun on pakko hakea kyllä. Mä oon pienimuotoinen hoarder, eli sen hamstraa ja näissä kyllä. Niin kuin. Kyllä jos on niin kuin ilmaista tavaraa, niin kyllä se on otettava. Ilmainen tavara on ilmainen tavara. Ei sille voi mitään pahoittelut nyt tästä, että tää meni. Entering zero gravity. Kyllä. Tule tänne. Mene sinne. Joo, mitä siellä on meillä? Siellä on... Plasmakutterin patei, ja sitten vielä katsotaan viimeisen kerran, ettei nyt varmasti ole muita laatikoita, ettei jää sitten vaivaamaan, siellä olisi ollut pelin paras joku. Ei todennäköisesti oo, näillä mennään. Ja vaikka se nyt jossain olisi jotain ollut, niin niihin se vähän menee, että poissa silmistä, niin poissa mielistä. Kun ei nähty, niin ei osata kaivata sellaista juttua. Sitten mennään painaa nappia, että katsotaan, kun tyypit hyökkää meidän selkään. This is USM Valor, widecasting on all frequencies to USGE Shimura in response to your SOS.
We picked up your escape pod number 47 and are en route to your position. This message will repeat every 30 seconds until you respond. Mikä sun silmät oli? Isn't that the escape pod Hammond jettisoned? One of those things was on board. No. No, this is aivan, aivan. USM Valor. Come in, Valor. Our signal isn't strong enough. I'm going to open the blast doors to boost the signal. Error. Blast door blockage detected. Please contact a repair technician. Come on. Shit. Isaac, there's something big on the hull of the ship, directly above the comms array. Something organic. I don't know what it is, and I don't care. We have to get the doors open to transmit to the Valor. You should have a clear shot from ADS Cannon 48. Get to the cannon and blow it out into space. Yeah. Päästä ainakin isoon kanuunaan. Siellä nyt on taas jotain saatanan suurta jossain hangaarissa, joka on orgaanista. Eli eikö se ole niinku elävää? Sehän on se juttu. Eli se tosiaan se, minkä ne poimii. Ne poimi sen pelastuskapselin, minkä Hammond lähetti silloin aikaisemmin, kun me tavattiin sen siellä Kyllä viimeksi me tiimme. Me tavattiin se siellä komentosillalla. Niin siellä oli yhden se oli lukinut sinne pelastuskapsen, ja sen sitten laukas avaruuteen, niin se nyt oli se, minkä nuo porukat poimi. Mikä käytännössä tarkoittaa, että ne nyt tää paska leviää ympäriinsä. Wow, saatana vietä siinä! Bam. Fuck you, man. Tuut mun hissiin. Eli nyt mennään sit blästäämään jotain kanunalle. En kato tallennustakaan, voitte olla ylpeitä musta. Tänne. Nähtävästi, koska tää nyt on auki. Joo. Ja ylöspäin. Okei, tässä on yksi osoite. Kumpi on vielä aukeen? Nyt luota tää aukeaa, niin mä tähtään tähän. Sitten joku tulee selkeä. Oh my god. Kai mulla pelata. Ei tiedä vielä niin hirveästi. Kato, kyllä. Se on niin mahtava fiilis, kun sä oot oikeassa. Sitten kun se tapahtuu lähes aina. Se on ihan hieno. Okei. Okay. Kuka sen avasi? Force-energiaa. Voima-energia. Plasmakutterin juttui. Mä näen sut. Tule tän. Miks tää nyt oikeesti vaan tarjoaa? Pitääkö mun pirulauta nyt ottaa tää ase kuitenkin? Mä sain ne yhdet parit padit. 26. Ei oo hirveän paljon kyllä. Sä oot. Kredittä. Okei. Power node in my pocket. Mä otan tallennuksen tähän kohti, koska tää nyt haiskahtaa kans joltain sellaiselta. Ja nyt me ollaan nää saveit täällä, tosi kiva. Haiskahtaa jollain sellaiselta vähän niinku joku saattais sanoa ehkä pomotaistelu. Koska siinä nyt näkyy tuolta väleistä vähän jotain tällaista lihapullia. Ja me ollaan tykillä. Okei. You want some? Come and... get some. Hush. Shoo. Shoo. Älä nyt oo siinä. Here we go. Hello. Oh. Mitä sä kaivat? Okei, sä heittää tavaraa. Oh. Tehän tää. Come on, heitä nyt poikki. Se tuli melkein ruutu. Miksei nää mene poikki nää saatana? Paljonko siellä on propaanisäiliöä tässä aluksessa kiinni? Ja siellä tullaan jossain. Ai perkele se.
Miten niin ei muuta tuo? Nyt tuli mulla aika hyvää porausta. Me taidettiin saada yksi poika. Meillä 52, meillä on puolet vielä jäljellä meidän kunnosta. Okei, sinne meni yksi, sinne meni yksi. Mutta takas vasemmalle saadaan tuo. Okei, sä heivytä. Mä olisin käsin jotain. Come on! Come on! No ikävä, kun nää pyörii näin pirun vaivitkaa paikasta toiseen, ja sitten nää panokset on vielä kohtalaisen hitaan, mitä tää limittää. Come on, yks. Yes, ja sit on tuo viimeinen vielä. Come on, osu. Ja kyllä! Get the fuck out of here, man! Shoot! Mä annan vähän vauhtia sinne, että se lähtee. USM Valid, this is Kendra Daniels on the USG. Ishimura, come in. Do not open the escape pod. USM Valid, this is Kendra Daniels on the USG. Ishimura, come in. Do not open the escape pod. Se on tuolla. Just one. Mitäs kun lähtee pois täältä? Joo. Oh my god! Nyt voi kyllä varmasti ehkä sanoa niin kuin, että... Wish I could just talk to someone. It's all falling apart here. Isaac. Sä oot kunnossa. Isaac, are you there? Thank god you're alright. I've been trying to reach you. Someone's been blocking my rig signal remotely. A crash must have interrupted the signal block. Hammond, where have you been? Surviving. Barely. I found some med supplies and packed myself up. Listen. I'm calling aboard on the mission. Fuck the CEC and fuck the chain of command. We have to get the hell out of here. I think I've located a shuttle on the crew deck. Flight log says it needs a new singularity core, but we can probably salvage one from the Valor. I can see the tail end of it sticking out from the side of the Ishimura. I'm headed down there now to find a way inside. I'll meet you there. Hammond out. Isaac, if what he says is true about the shuttle, we might have a chance of getting out of here. Head to the cargo bay and see if you can help Hammond. In his condition, he may not last long. Okay. Eli seuraava tehtävä meillä ilmeisesti on niinku, että get the fuck out of here. Mikä olisi ihan jees. Katsotaanpa. Go to the cargo deck. Miksei mennä? Mennään ihmeessä. Ja pidän tätä asetta sen takia nyt, että mä haluan saada vähän panoksia. Ja mä oon aika varma siitä, että me saadaan panoksia sillä, että me tapetaan tällä aseella porukkaan niiltä. Se tippuu tähän asti sen panoksia. Joo. Mä luotan siihen erittäin vahvasti. To the elevator. Ja sitten puuttuu se hissimusiikki. Se olisi jees. Mentiin kyllä nyt vähän syvemmälle kuin viimeksi, vai ei mentykään kyllä. Täältä ollaan vielä. Mä kuulen jotain. Okei, mä kuulen teitä. Teistä ei tipu mun mielestä. One shot kill. Yeah, double kill. Hello.
Teitä ei ollut enempää. Okei. Otetaan tuo. Ja joo, tänne me mennään. Hissiin ja... todennäköisesti level 2, eli karkoholdiin. Sehän oli se juttu. Go to the cargo deck. Zoomify. Okei. Hello. Oh, saatana, mikä vittu. Ketta. Stay down. Come on. Kyllä mulla näitä riittää. Monta sä haluat? Monta sä... Just te tuutte nää aivan. You know me, I'll manage. Tätä yksinäinen selviytyi. Se oli pikkasen vahvempi kuin muut. Huh. Oliko se tuo, joka piti tuota ääntä? Kyllä se taisi olla tuo, joka piti tuota ääntä. Uskomattoman ruma ääntä. Sitten mennään. Tram stationille. Siinä olisi Tore. Onko siellä mitään, mitä mä haluan? Mulla on kyllä myytävää, jos ei muuta. Skematikkei oli ainakin... eli inventori. Medium air can. 10 tonni. Ai että, mä myyn ton eka, sit mä fiilisin tällä. 10 tonni. Mä nyt toivon, että selän taakse ei tule ketään. Noi, tota ei tarvita. Mulla nyt on 50 koo taas. Mä olin hetken aikaa vähän niinku pulassa rahan kanssa niin se. Tai tuntui silleen, että okei, jos nyt saadaan uusi tota noin armori. Mä oon aika varma, että 5 upgradea tai 5 suittia, 5 leveliä tähän armoriin löytyy. Larget menee takas inventoriin ja mä en näin montaa kyllä tarvi. Mä 3 jätän itelle. Plasma-energia on hyvä määrä. Force-energia on hyvä määrä. Mutta tota noin pulssikivääri. Noin, tässä on 39k. Ja mä en tiedä yhtään monta, kun tossa sitten mulla kaiken kaikkiaan tuli, mutta... todennäköisesti se on ihan hyvä määrä, ei tarvi ihan heti jännittää. Tää kyllä aika nopeeta tiputtaa näitä panoksia. 176 ja 100, eli 276, se kyllä kelpaa, se kyllä kelpaa. Ja pidän ton kutterin, koska tuo on... Mitäs siihen sanot? Joo. Kyllä. Ja mä salaa tässä testasin mun teoriaa, mitä mä oon miettinyt näistä, koska ne aina välillä synnyttää niitä pieniä tyyppiä, välillä ei. Nyt mulla kävi aika hyvä säkä, että mä en onnistunut ampumaan sitä mahaan, missä niitä tyyppejä siis on. Niitä pieniä tyyppejä. Oli puhtaita raajalaukauksia. Ja pieniä tyyppejä ei tullut. Mikä on jees, nyt lähdetään helvettiin täältä. Ja me saatiin vissiin... ohi. Mene sinne. Tram system. Search and rescue, chapter 8, completed. Näin se tehdään. Save your progress. No mikäpä ettei. Lyödään siihen päälle vaan. Siihen on ihan hyvä. Hyvä tykittää. Dead on arrival. Tai dead arrival tai... joku sen sellainen. Ja tota noin, otetaan puhelut taas vastaan. Isaac! Joo. Good, you made it inside. Listen, I just found the munitions log for the Valor. I don't think their presence here is a coincidence.
They're not on reconnaissance, and they're not on patrol. This ship is prepped for war. They're on a seek and destroy mission. Do you hear me? Isaac, I've lost him again. No signal from Hammond's rig. Find the Singularity Core and get the hell out of there. Okay. Workbench. Siellä on tavaraa. Amazing. Mä uskon, me lopetellaan tällä kertaa kyllä tähän. Mä nyt en ole ihan varma, tuliko tässä ihan täyttä tuntia täyteen, mutta se on hyvä. Hyvä tota noin, niin se on aina kun päästään lähelle sitä tuntia edessä, saadaan uusi chapteri aloitettua, niin se on sellainen oikein sellainen skenaario, mitä tavoittelee aina, kun pelailu tekee. No joo, kuitenkin. Varmaan kiinnostaa, kun... Anyways. Joo, eli tota noin, niin lähdetään kattoon ensi kerralla sitten Hammondi. Onko hän missä kondiksessa, tuossa yhteys häneen menetettiin, ja tuon puhelun myötä pikkasen sellainen kuva olisi, että tämä alus olisi niinku valmistautunut jonkunnäköisen sotaan tai jotain. En tiedä. Täällä pikkasen sellainen hämärä historia tai tarkoitusperä tällä aluksella on, että ei nyt ihan perus kaivosalus ole tämä tosiaan. Ja en tiedä, mitä tässä tulevaisuus tämän kanssa tuo. Ja en tiedä, jotenkin vaikuttaisi, että ruvetaan hiljalleen olemaan vähän niin kuin loppupuolella, mutta tota noin, en yhtään... Sen tarkemmin osaa sanoa, mitä tämä on. Sellainen kutinaa, että aika hyvin on kuitenkin jo tarinaa takana, ja tämä rupeaa vähän niin kuin menemään sellaisiin isompiin kuvioihin niin sanotusti, niin pikkasen sellainen kutina kyllä, että vähän rupeaa ehkä niin kuin loppu häämöttämään, mutta tota noin, niin se näkee, mitä peli meille tuo tullessaan sitten ensi kerralla. Mutta kiitoksia oikein paljon seurasta. Minä olin Merkuri, tämä oli palanen Dead Spacea, ja ei muuta kuin oikein hyvät jatkot vaan kaikille. Ja ennen kaikkea oikein rauhallista joulua kaikille. Me nähdään Dead Spacein parissa sitten viikon kuluttua jälleen viikonloppukauhujen merkeissä. Se on moi moi moi!